Tervetuloa Terveydenhoitajaliiton Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa yhteistyössä järjestämään koulutustilaisuuteen. Ja tämän sisältönä on uusi tartuntatautilaki ja terveydenhoitajan työ. Tartuntatautilain uudistus on herättänyt aika paljon keskustelua tuolla terveydenhoitajakunnan keskuudessa. Ja tämän koulutustilaisuuden kautta meillä terveydenhoitajilla on nyt sit mahdollisuus saada asiantuntijatietoa tartuntatautilain uudistuksesta ja niiden vaikutuksista nimenomaan sote-alan työntekijöihin ja opiskelijoihin. Tähän aihepiiriin liittyviä koulutuksiahan on järjestetty myös muiden ammattiliittojen taholta, mutta tämä koulutus on kohdennettu vain terveydenhoitajille. Ja tässä on huomioitu nimenomaan terveydenhoitajan koulutuksen ja työkokemuksen myötä saama erityinen asiantuntijuus rokotusasioissa ja tarttuvien tautien ehkäisyssä. Siksi tämä koulutustilaisuus voidaan myös toteuttaa tiivistetymmässä muodossa kuin muille sote-ammattilaisille suunnatut koulutustilaisuudet. Rokotustoiminnassahan terveydenhoitajakunnalla on ihan keskeinen rooli ja siihen tulee terveydenhoitajan peruskoulutuksessa antaa hyvä niin teoreettinen kuin käytännöllinen osaaminen ja pohjatiedot. Mutta on täysin välttämätöntä jatkuvasti ylläpitää ammattitaitoa täydennyskoulutuksella. On myös hyvin tärkeää huolehtia omasta rokotussuojasta ja se on tärkeää paitsi oman terveytemme niin myös potilasturvallisuuden näkökulmasta. Meillä Terveydenhoitajaliitossa pidetään hyvin tärkeänä terveydenhoitajan rokotusosaamista ja sen täydennyskoulutusta. Ja sitä tarvitaan tai hyvää tietoa tarvitaan rokotuskattavuuden hyvän tason ylläpitämiseksi, koska siihen voidaan vaikuttaa parhaiten nimenomaan oikealla tutkimusnäyttöön perustuvalla tiedolla. Me haluamme olla mukana tukemassa terveydenhoitajan täydennyskoulutusta omalta osaltamme ja olemmekin tänä syksynä järjestäneet yhteistyökumppaneidemme kanssa rokotuksiin liittyviä koulutustilaisuuksia eri puolilla Suomea ja ne ovat saavuttaneet todella suuren suosion. Rokotusteemme tulee olemaan esillä myöskin seuraavilla terveydenhoitajapäivillä Finlandia-talolla 15. ja 16. helmikuuta ensi vuonna. Tämän päivän koulutustilaisuus toteutetaan yhteistyössä THL:n kanssa ja tästä haluan lausua erittäin lämpimät kiitokseni. Tämä webinaari on mahdollista seurata myös tai katsoa myöhemminkin videotallenteena. Toivotan kaikille mukavaa ja mielenkiintoista koulutusiltapäivää.